Jahas, sitten olisi vuorossa tämmönen Rolexin muokkain, mikä esitellään seuraavaksi, eli PCC 400 nostolaitekone, työleveys 4 metriä. Ja tää on varustettu tämmösillä niinku ristiin leikkaavilla kiekoilla, niinku tämmöset viissakaraiset. Onko nää tähtikiekot vai miksi näitä nyt sit haluaa ketäkin sanoo. 45 senttiä on niinku halkasia. Ja tää akseleitten väli on tässä metrinen avara, ei tuki. Päätymmäiset noi kiekot on ylösnostettavat. Sitten täällä on tää sivulautaset on kelluvat. Tää on nyt niinku maksimiasentoon kelluva tossa, mutta sit kun muutetaan tonne, niin se jää tohon. Täällä on vaihdettava kulutusosa pohjassa, että sen saa sitten vaihdettua aikanaan, jos se sieltä kuluu. Ja kumijousitushan täällä on tietysti niinku rungossa, että se on 4 patukalla toi kiekon varsi tonne runkoon nähden jousitettu. Jokainen lautanen tosiaan niin kuin eriksensä. Ja sitten täällä on hydrauliikalla säätyvä tää pakkeri. Tää on nyt tällä kertaa valittu tähän niinku putkipakkeri. Ja tuolla on sitten sylintereissä nuo lukituspakat, millä sen saa lukittua haluttuun asentoon. Tossa noin. Noin. Ja tää putkipakkeri on tosiaan, kun tää on nyt aika leveä, niin tää on tästä keskeltä niin kuin laakeroitu ja sitten tietenkin päädystä, että tää on kaksiosainen. Pakkerileveys on tässä koneessa noin 4,5 metriä, että näihin Rolexin koneisiin voisit tilausvaiheessa niin kuin valita tämän pakkerin leveyden, jos se on kriittinen niin kuin säilytyksen tai tiellä ajon kannalta, niin saa vähän leveämpää tai kapeampaa. Mutta aina suositus, että se pakkeri on niin kuin leveämpi kuin se kone, niin peittää jäljen hyvin. Ja tässä on sitten toi katti 2, katti 3 yhdistelmäkiinnitys tässä koneessa. Ja sitten lisävarusteena on toi jalusta tuolla tolle piensiemen laitteelle. Siellä on tosi paljon reikiä valmiina, että siihen pitäisi olla aika helppo pistää sitten levitin kiinni. Ja tosiaan tätä konetta niin kuin nostolaitekoneena niin saadaan Rolexilta 2,5 metrisenä ja 3 metrisenä ja 3,5 ja 4 metrisenä. Tää on niin kuin isoin kone tästä mallisarjasta niin kuin nostolaitekoneena, mutta sittenhän me saadaan siis hinattavia taittuvia koneita, niin 4 metriä, 4,5 ja 5 metriä ja 6 metriä työleveyksillä ja kaiken näköisillä varusteilla, että pakkeria saadaan U-kiekkoa ja teräskiekkopakkeria ja jousipakkeria, kumipakkeria, mitä kelläkin on tarvis. Ja sitten hinattavissa koneissa saadaan kaikkea hydraulista etutukipyörää ja muuta, että niinku valikoimaa löytyy kyllä ja kone varmasti kaikkien niinku tarpeisiin. Ja vaihdossa otetaan sitten koneita tapauskohtaisesti ja kuljetukset järjestyy ympäri Suomea ja rahoitukset sitten myös. Ei muuta kuin kattoon tätä konetta tänne meille. Morjes!